lähteellä jäi sinne. Ja lähdetään suuntaamaan kohti Porkkalan selkää ja siitä Paarasundiin, mistä saadaan tänään Sohvi ja Eino ja Ossi mukaan. Niillä on vielä siellä työpäivä menossa ja ne on varmaan siinä 6 tietämillä paikalla. Että kello on nyt tulee 9, niin meillä on hyvä aikaa sitten laittaa veneessä tavaroita paikalle. Yö meni todella surkeasti. Tuuli koko ajan sillä, että joku täristi ja vatkasi silleen nyki koko ajan. Niin oli vähän innoittavaa. En saanut nukuttua 2-3 tuntia varmaan yhteensä. Nyt hienosti aurinko paistaa. Tuuli on taas vastainen. Ja tässä näkyykin jo heti suoraan vaahtopäitä ja siellä on kova tuuli tuolla selällä. Meillä on nyt 2 reittiä, joko mennään sitä ihan normaalisti sitä Porkkalan selän yli, tai toinen vaihtoehto, että me ajellaan sitten rauhaksi sitä rantareittiä sisäväylää. Mutta koska katsotaan, kumpaan me päädytään. Me käydään katsomassa vähän, miltä se näyttää. Tuli tossa äsken hieno kohtaaminen, ja ollaan tässä Porkkalan kohdalla edelleenkin, niin kapea väylä ja katsottiin edestä tulee jumalattoman hieno moottorivene tai tommonen jahti. Ja hirveetä vauhtia se painaa ja sitten kun se näki meidät, niin hienosti veti kaasun pois tai vauhdin pois ja niin ei tehnyt mitään peräaaltoja, tuli komeasti. Ja sitten näytti tutulta se vene, niin sehän olikin Kultaranta 7, kun se nyt on se uusin Stubin vene. Täytyy kyllä nostaa hattua, että hienoa merimiestapaa, että ei vetänyt kapealla väylällä urku auki. Näin. Tuuli on kyllä kova. Se ei varmaan ihan kameran välityksellä näy ja olisi kiva tietää paljon se on. Reippaasti yli 10 metriä sekunnissa varmasti. Ajellaan koneella täysin, ihan vastaiseen täysin. Ei jaksa kulkea, ei viitti huudattaa konetta, niin 3,5 solmua, 3 solmua vauhtia. Mutta joo, lähdetään sinne sisäväylälle siis. No niin, nyt on Porkkalan selkä ylitetty. Ensimmäisen erän vei Porkkalan selkä ja toisen erän me voitettiin. Eli me lähdettiin kokeilemaan silloin, niin kuin äsken näitte, mutta aalto oli niin kovaa, että ei se se oli täysin vastainen, hirmu tuuli ja suoraan vasta-aalto, niin ei meidän vene mennyt eteenpäin. Siitä väliköstä sitten oikeastaan mahdoton lähtee Luovinmaakaan sitten. Niin vedettiin ympäri ja avattiin keulapuri ja ajettiin myötätuuleen kevyesti ja mietittiin, mitä me ruvetaan tekemään. No sieltä kuitenkin valuu koko ajan sit veneitä, purjeveneitäkin moottorilla ja laitettiin sitten iso kakkosreiviin ja päätettiin, että me lähdetään kokeilemaan ja ajetaan sitten väkisin ulos ja sitten purje ylös. Niin pikkuhiljaa me päästiin siitä eteenpäin ja ei me ruvettu purjetta nostamaan sitten. Vaan me taisteltiin siellä aaltoja ja tuulta vastaan niin kuin muutkin teki. Ei se mitään nautintoahan se ei ollut missään nimessä, mutta nyt ollaan täällä jo
saarten suojassa ajellaan kohti Paarasundia. Syödään nuudelit ja vähän huono olo tuli tossa. Ei oo mitään kunnon aamupalaa, 1 banaani syöty vaan. Niin. Mut joo, nyt siihen Paarasundiin ja tankkaamaan ja sit odotellaan lisämiehistöä saapuvaksi. En tiedä välittyykö ehkä äänessä, tuulessa se, kuinka kova tuuli täällä on. Mut ihan muutama minuutti, niin me lähdettiin jo kaartamaan tuohon Paarasundiin siihen väylälle. Kapea väylä ja siinä ei varmaan enää pitäisi tälleen tuulla. Joutuu puskee eteenpäin. Aika paljon valuu veneitä sinne suuntaan. Katsotaan mahtuuko Elisaareen vielä illalla. Nyt päästiin tähän Paarasundin väylään. Jostain sen niminenkin on, en tiedä. Mut joo, täällä jos ajelette, niin tää on kyllä tosi upea. Kannattaa vaikka ihan sen takia tulla, että käy Elisaaressa ja ajelee tästä sitten tonne länteen päin. Tästähän pääsee Hankoon ja sitä ennen on Jussaro ja vaikka mitä muitakin paikkoja. Mutta nyt me käydään kattoo jossain, tuossa pitäisi olla tankkauspaikka, niin käydään tankkaa vene tai polttoainetta tankataan siis. Ja sitten katsotaan mihin me voidaan jäädä odottelemaan noita loppumiehistöä. Ja me katsotaan vielä reitti tosta, sinne tulee siis toi porukka siihen Lossin viereen, niin katsotaan siitä vielä tuohon Elisaareen se reitti. Jos et ole koskaan käynyt Elisaaressa ja mietityttää se, niin se on ainakin meillä aikana kun ekan kerran mentiin siihen, niin tuntui jännältä mennä purkkarilla siihen. Siinä ei ole mitään. Mut joo, kohta katsotaan mihin me saadaan mennä. No niin, nyt on koko perhe saatu veneeseen ja virallisesti venereissu alkaa. Ja joo, eli piti katsoa vähän tää Elisaareen ajoa. Nyt lähdettiin tulemaan sieltä kohti Elisaarta. Ja täältähän löytyy, se on oikeastaan tästä väylältä, pitää lähteä tänne oikealle. Ja tuolta löytyy tämmönen keltainen mökki, en tiedä näkyykö, kohta näkyy paremmin, niin suoraan sitä kohti väylältä. Ja seuraa oikeastaan samaa linjaa, mistä toi nykyinen tai edessä oleva purjevene ajaa. Ja keskellä uraa jokea menee, niin siinä riittää vettä yli 2 metriä. Meillä on oikeastaan joskus 1,8 mitä on kaiku näyttänyt, mutta se on muutama 10 senttiä vedenpinnan alapuolella. Pari metriä on varmaa vettä. Ja elikkä tuolla edellä olevalla on aika hyvä. Vastaavalla lailla me ollaan menty. Eli ensin väylältä keltaista mökkiä kohden ja sitten kun ollaan linjassa mastoa, niistä mastoa kohden. Ja sitten kun näkyy, niin sitten taas vasemmalle. Oikealla tuolla näkyykin Merikarhujen yksi satama. Ne tietää sen, ketkä sinne saa mennä. Muuta älkää menkö. Ja sitten lähdetään vaan kapeeta ränniä pitkin painamaan. Ja se aukeekin se satama siitä sitten heti. Elisaare kun saavuttiin, niin satama näytti aluksi täydeltä, mutta oli siellä vielä muutama paikka vapaana mihin saatiin. Täältähän löytyy hyvät laiturit ja tämmönen kahvilaterassi. Tuossa on toi rakennus, mihin täytyisi käydä maksamaan
maksamassa satamamaksu. Satamamaksu oli meidän veneelle 22 €. Lisäksi täältä löytyy huoltorakennus, jonka päädyssä on tiskipaikka. Tulee lämminvesi. Sitten löytyy sisävessat. Kierrätysasiat on hienosti hoidossa täältä. Ja sen takaa löytyy myös huussi. Täällä on hyvät ulkoilupaikat ja toi tammipolku, mikä tuolla menee, niin on kyllä aivan upea. Sitten löytyy vielä telttailualuetta. Juhannuksena täällä ei juuri telttailijoita ollut. Muutama teltta nähtiin. Täältä löytyy hieno grillipaikka, jossa oli puut ja kaikki asiat kunnossa niin kuin pitää ollakin. Muutenkin tää Elisaari on meille semmonen yksi suosikkikohde, missä tulee joka kesä käytyä. Tää on oikeastaan semmonen ensimmäinen paikka vähän pidemmällä, missä me käytiin. Ja siitä tää on jäänyt meille semmoiseksi lemppariksi. Ja joka kerta kun me ollaan tultu, niin me ollaan sauna otettu. Tää on se isompi sauna täältä rannasta. 29 € tunti. Hyvä laituri, mistä mennään uimoon. Ja tässä näkyykin se veneväylä, mistä tonne Elisaareen ajetaan. Tää on se saunamökki. Täälläkin oli puita hienosti ja tää on siis puulämmitteinen sauna. Löytyy pieni terassi. Pukuhuone. Sitten on pieni oleskelutila. Kiitos kun katsoit videon.